Moi! Mitä sulla on tapahtunut? Ei mitään, tyhmä juttu, kaaduin. Mä liukastuin. Ai kaaduit? Aika paha voltti varmaan, sä oot ihan turvannut. Kiitti. Ei John, mulla on ihan sama, vaikka sä näyttäisit Frankensteinilta. Sama kattoo. Varmaan sattuu. Sä voisit vaikka vähän puhaltaa. Tän naaman takia mä en sinne leffaakaan viittinyt lähteä. Ei sillä nyt ole mitään väliä. Sä pelkää, että sun faijas näkee. Ei sillä ole mitään väliä. Oot sä aikamoinen mimmi. Hei, mulla on asiaa. Ei mulla on rahaa. Ei kun näit sä noin Mian mustelmat. Joo. Kuka ei voi kaatua naamalle. Siinä nousee kädet eteen. Mitä? Se on refleksi. Kuka ei voi kaatua kasvoille. Ei edes seinää. Kokeile vaikka. Mitä sä nyt taas selität? Miskähän Mia halusi niin hätäisesti peittää ne? No et sä ite haluis. Herätystä, Auno. Joku on lyönyt sitä. Onko sulla taas joku neiti etsivä syndrooma? Hei, lopeta nyt. Ei Mia kukaan haluis lyödä. Ai sen faija. Miskähän mullakin tuli ekana Ismo mieleen. Kalle sanoi, että teidän pitää kusettaa sun faijaa, että missä oot. Ei se ole totta. Tietääkö sun faijas, missä oot nyt? Täällä sun kanssa, luonnon keskellä. Mä en usko sua. No älä usko. Hei, mitä jos sun faijas tietäis, missä oot ja kenen kanssa? Ja onko se nyt ihan välttämättä pakko pilaa tää? Mä en halus puhua faijasta. Mä tiedän, että sä et sais tavata mua. Anna jo olla. Mun on pakko kysyä sulta yksi juttu. Toi sun mustelma, et sä mitään kaatunut oo. Oonpas. Onks teidän faija lyönyt sua? Nyt menee tosi naurettavaksi. Voidaanko me kävellä? Jos sä sanot, että Ismo ei oo lyönyt sua, niin mä uskon, että sä et sano mitään. No ei oo lyönyt. Pitääkö se tavata? Ei, kiitos. Hyvä, jos asia on näin. Sä valehtelet. Enkä valehtele. Etkö? Siljakin sanoi, että se on ihan varma, että Ismo on lyönyt. Ai Silja? Ja nyt mä tajun. Tiedätkö, että sun systeris on hullu? Se on mun kaveri, mutta se on täys seko. Joo, vielä vähän aikaa sit se väitti, että sä luulet, että mä oon tappanut sen mun. Niin, ja nyt sä taas uskot kaikkia sen juttuja. Jorri. Kuuntelisit mieluummin, mitä mä sanon. No mitä sä sanot nyt? Sä oot niin tyhmä, että sulle on ihan pakko antaa anteeksi. Eihän mä oon vielä edes pyytänyt. Tiedän, mutta sä oot kuitenkin.